Hyvää päivää. No niin, nyt se talvi sitten tuli. Eihän vasta ole kuin tammikuun 22. päivä. Saa nähdä monta päivää tää talvi nyt sitten kestää. Mutta oikeastaan nyt tää on vaan tällainen aikaleima tai tämmönen, että ei mulla ole mitään järkevää sanottavaa, mä haluan nyt vaan taas tehdä tän pakollinen, tää on pakollinen video, että 22. tammikuuta 2020 on tällainen keli Vihdissä, talvi tuli sinä päivänä. 21. tammikuuta 2020 oli ihan vihreät ruohot, pellot oli ihan vihreänä, leikkuupuimurit meni pelloilla. Mut eilen olisi pitänyt tehdä kans klippi, mutta kun ei tajunnut, että se talvi tulee tänään, että en osannut odottaa, että talvi tulisi jo 22. tammikuuta. Mut joo, tällainen klippi. Nyt on niin paljon istunut tuolla tietokoneella, että ei oikein nää ulkovideo, ei osaa niinku oikein. Nyt on ihan niinku pihalla, että mitä tässä pitää tehdä ja niinku ei osaa mitään, niinku jotenkin